Joo, tää on nyt se kuva kertoo enemmän kuin 1000 sanaa, niin eiköhän aloiteta. Suurinhan ongelma täällä on vaatteet, joten aloitetaan niistä. Mun vaatekaapin kategoriat sinänsä käy järkeen, niin meidän ei tarvii ottaa näitä pois, mutta mä voisin viikata ne vähän nätimmin. Suurin syy, miksi tämä sotku on tapahtunut, on se, että kesä on ollut vähän semmonen, että mä oon tullut tänne huoneeseen vaan niinku purkamaan mun laukun ja sit täyttämään sen uudelleen. Niin tää purkaminen on tapahtunut aina vaan lattialle kiireessä. Pistetään se tekosyyksi, että on ollut esim. Kiire, koska aina pitää löytyy joku tekosyy tämmöselle sotkulle. Mä tässä nyt päätin, että mä teen myös mahdolliset festariasut kasan, koska siis ruissi on jo ensi viikolla. Aika vaan hujahtaa, mutta tässä on 2 mahdollista paitaa. Myös, mitä en aikaisemmin sanonut, niin täällä ylhäällä on tämmönen sekasorto. Niin siihen mä laitan vähän sekasortoa. Tikku, mitä sä teet siellä? Sä et oo paita. Ai. Nytten tää kaappi näyttää siistiltä, niin me päästään tähän itse siivoamiseen. Tässä on joku tämmönen epämääräinen kassukka. Niin tehdään tästä pyykkikassi. Joo. Mites sattukaan, kompastuin vähän tämmöiseen kameraan täällä lattialla. Joo. Ja nyt kun mulla on nää sukat kädessä, niin on semmonen juttu, että on joskus kertonut aikaisemminkin, mut ne ketkä ei tiedä, niin mun sukka, alkkari, bralet, laatikot menee silleen, että mulla on pohjalaatikko, mitä en juurikaan käytä, sit mitä käytän vähän enemmän, ja sitten mun käytetyimmät sukat, alkkarit, braletet, niin tää on se käytetyin laatikko. Tää on vähän niinku paha, että mistä sitä nyt sitten aloittaa. Tässä on tämmönen kassi, missä on mun 2 mekkoa, ketkä on menossa tuohon henkariin. Ja sit tossa on myös pudonnut kaikki, ketkä on ollut henkareissa, niin laitetaan nämä henkariin. Mulla on ollut nää siis niinku värijärjestyksessä, niin koitais jatkaa sitä. Tää on yks mun lempimekkoja, tää on nyt ihan rypyssä, mutta tää on tosi hieno. Ja tässä esillä on niinku mun hienoimmat mekot, ja sitten muut mekot on tuolla kaapissa huppareitten kanssa, niin kuin näette aikaisemmin. Toi on mun voltti. Tässä vähän niinku menee beigestä siniseen ja sitten valkoiseen ja sitten vaaleanpunaisesta pinkkiin ja sitten niinku tummenee. Siis tämä tehtiin mulle viime vuonna ruissiin. Oona Bloom teki tän. Se teki ennen aina siis Ellan kisapuvut ja sitten se oli silleen, mä voisin tehdä teille ruissiasut. Sitten me oltiin ihan... Niin sitten se teki tän ja sitten edellisenä vuotena se teki tän. Se on tosi taitava. Kattokaa, kun tässä on niinku beigeä ja sinistä, niin sitten se niinku täydellisesti tekee tän välimatkan. Tässä on mun Gorgeous Ain by Saran tekemä linnanjuhlamekko, johon mä siis pääsin viime linnanjuhlissa Santun avekkina, which is crazy. Siis vitsi, tää menee hyvin. Nyt tää sininen vielä tälleen niinku vaalenee valkosta kohti. Wow! Hame, joka päällä on pyöritty ruohikossa pyykkikassiin vaaleanpunaiseen. Ja tää on tummempi kuin toi, niin tää menee niinku näin. Täältä puuttuu vielä varmaan pari kaveria, mutta nyt on ainakin kaikki tässä alla lattialla olevat mekot henkareissa. Tää näyttää siltä, että tää on ollut reissulaukku, millä on tehty näin. No, ensin laukku. Laukussa ei ole mitään järkevää, joten laukku menee laukkunaulaan. Korvikset. Itse asiassa laukussa oli jotain järkevää. Korupussukka, joka oli tyhjä, mutta siellä onkin ollut nämä korvikset. Niin kerätään korut tänne, mitä löytyy. Cliffa huppari, joka on itse asiassa Aran. Ja mä vein Aran vanhat vaatteet mun pikkuveljelle ja sit mulla ei ollutkaan huppariin mukaan, niin sit mun piti laittaa joku huppari päälle, niin sit mä laitoin tän. Niin tää on menossa kierrätyspussukkaan. Ja kierrätyspussukka mulla taitaa olla jo olemassa alakerrassa, niin mäpä käyn hakee sen. No niin. Tällä kertaa mä kompastuin tämmöseen juomapulloon. Mä laitan tohon niinku käytävälle valmiiksi kaiken alakertaan menemään, mutta tässä on tää kierrätyspussukka, niin tää sinne. Vähän AirPodsia. Tässä samalla tulee siivottu kyllä myös niinku tavaraa kuin vaatetta, vaikka vaatteeseen nyt keskitytäänkin, mutta ne on menossa myös alakertaan. Huppari, huppari. Santun huppari. Santun kamat heitetään myös käytävälle. Nyt ensin tietenkin sitten viedään ne tonne Santun kaappiin, kun mä tästä huoneesta lähden. Siis mun hiukset on vaalentunut ihan sikana auringossa. Minä muuna kesänä ei mun mielestä ole niin kuin näin paljon. Niin mä en nyt tiedä mitä mä teen. Että joko mä värjään ne takas tummiksi heti. Sen mä siis anyways teen ainakin kesän jälkeen. Mutta teenkö mä sen nyt heti vai otan vaaleita raitoja, koska nyt mulla on siihen mahdollisuus, kun mulla on hiukset vaalentunut näin paljon. Vai jotain ihan muuta. Niin kommentoikaa, että mitä te ootte mieltä. Mitä mun pitäisi tehdä? Melkein nääkin voisi olla festarivaihtoehto, koska jos siellä on joku kylmä päivä tai sadepäivä, mitä ei oo,
backup-asuksi kylmään sadepäivään, mitä ei tule, piste. Siis mä en oo käyttänyt tätä vyötä kertaakaan. Löysin tän kirpparilta, niin kuin ihan sikahieno. Niin nyt festareilla voisi olla se kerta, kun mä käytän tätä. On vähän kuulkaa sitä likasta sukkaa. Sitten nämä kaiken maailman rusetit. Nämä on niinku tietteks vaatteisiin kiinnitettävää ja ollut vähän meidän pop-up-base-koristeena ja semmoista. Mulla on tämmönen laatikko, mikä on basically rusettilaatikko. Myös vähän jotain tommoista random elektroniikkaa. Mut nää kuuluu tänne. Uskomatonta, mutta totta. Tässä näkyy nyt lattia. Niin tää on hyvä chanssi istua alas ja tyhjentää vähän laukkuja. Tää on juhannuksen reissukassi. 2 pepsiä. Smart 10 peli. Hyttyskarkote, mutta tää on hyvä. Tää karkottaa hyttyset, paarmat, mäkäräiset ja punkit. En tiedä uskonko täysin tohon punkkiosioon, mut aika hyvä. Kaikki noi epämukavimmat. Kuivasamppoo, söpö, matkakoko, yösortsit, yöhousut, Ellan bikinialaosa pesuun, valkoinen toppi, joka on ihan likainen, kullikeisarikortit, tää on tosi hyvä peli. Sitten kirja ja mun journal. Kuka sieltä on tulossa? Moi tikku. Nää molemmat menee ehkä kans alakertaan. Mä mietin, että mikä on eniten Atomic Habits, että mä näen nää koko ajan, niin sit mä luen ja kirjoitan. Ehkä keittiö. Ja kenen pallo? Tää ei oo ollut mulla mukana. Tänne on joku tänne tuonut. Kuka sen on tuonut? No joo, Iltsu on tuonut. Kissa roskiin. No ei kai. Hei, tyhjä laukku. Tästä me pidetään. Käydään tässä samalla nyt sitten tämmönen toinen laukku. Tää on viime videosta mun Kuopio-laukku. Mikit. Tää on mun lempikoru. Mä ostin tän silleen just sen jälkeen, kun me oltiin tultu Kostarikasta, niin sit kaikki oli ihan silleen, mistä toi on? Silleen ajattelin, että mä varmaan niin ostin tän jostain Kostarikan semmosesta hienosta kiviliikkeestä tai jostain. Tää on siis tota Asokselta. Mut me voidaan leikkiä, että se on Kostarikan hienosta kiviliikkeestä. Huulirasva. Koru, missä lukee Dynamo, mikä on mun lempibaari. Dödö. Sitten biksuja. Me ollaan puoliksi alettu säilyttää meidän uikkarei niin kuin vessassa, että ne ei enää ole täällä mun laatikoissa. Niin mä ehkä niin kuin mun käytetyimmät biksut säilytän tuolla vessassa ja sitten loput on tossa. Siis tää oli yksi mun lempisormuksia. Ja tää itse asiassa oli oikeesti Kostarikasta söpöltä korumyyjältä. Mut tästä lähti se kivi. Ehkä mä silti jotenkin säästän tän vielä, jos mä keksinkin siihen jotain. Niin nyt on kuulkaas tääkin laukku tyhjä. Mut nyt kun me päästiin tähän laukkujen avaamisen makuun, avataan vielä tässä kohtaa tämmönen yksi laukku, mikä oli niinku giftbagi Tubeconista, mut sit mä oon heittänyt tonne kaikkea random tavaraa. Puhtaat alkkarit. Lisää nauhaa. Tää kaulanauha. Tää on ehkä niinku memory box tavara. Mä haluan pitkään tehdä semmosen memory boxin, missä on kaikki mun niinku muistoja. Mulla on niinku semmonen laatikko, mut se ei oo vielä semmonen hieno, että se on liian sekalainen, mut tää menee niinku sitä varten säilytykseen. Joku tämmöisen merkin kuin Scandy Cleanser. Okei, tää on jopa vegaani. Mulla on siis tosi herkkä iho, niin mä ehkä jopa pystyn niinku käyttää tätä. Wow. Niiltä face maskeja, seerumi, te meidän hammastahna. Mun toiset autonavaimet. Näitä mä oon hei ettinyt. Ihan sikakiva, että nyt löytyis sitten täältä. Sol de Janeiro, tämmönen body spray. Ja siis nää lähetti mulle PR-paketin, se on nyt postissa. Mun pitää tänään vaan hakea sen, niin sit mä oletan, että mä saan niinku tämmösiä. Niin aika siistii, mutta tän mä sain seuraajalta. Mun paras huulikiilto, mitä on ettinyt alakerran vessaan. Mun viime video, kun mä kuvasin sen Kuopiossa, niin mä unohin mun koko meikkipussin sinne, semmosen miniskeli ass hotelliin. Niin mä menetin mun kaikki meikit, mutta onneksi mun kaikki meikit on silleen tosi halpoi. Maksaa ehkä silleen 25 euroa ostaa mun kaikki meikit takas ja mulla oli extra concealer, mutta niin kuin niin mä menetin mun kaikki meikit. Niin nyt mulla sentään on huulikiilto. Ja joo, mä voisin varmaan ehkä soittaa sinne ja kysyä siitä meikkipussista, mut sit se kuulostaa liian vaikealta. Mun ADHD-aivo ei pysty tekemään sitä. Mut tää johto menee alakertaan. Tolleen asiasta kukkaruukkuun. Ja täten tääkin pussukka on nyt tyhjä ja tästä tulee uusi roskis, koska toi roskis alkaa vähän täyttyä. Mun vessanjärjestelyvideossa jotkut sanoi, että laitan ne maskit tälleen sivuttain, niin sit mä näen mitä täällä on. Niin mä tein niin. Jahas, nyt mä laitan ragella kaikki nämä vaatteet tästä kaappiin. Valitettavasti noit vaatteita ei nyt saa, kun on just käytössä. Mutta muuten tästä on nyt lähtenyt vaatteet kaappiin. Tuolla on toi pahin kasa. Ei tee yhtään mieleen, mutta nyt me kuulkaas laitetaan noikin vaatteet tosta kaappiin.
Ja sitten katsotaan, että onko nämä vapautunut siihen mennessä. Siis tossa kun siivosin noita vaatteet tosta pois, niin paljastui, että niinku, niiden vaatteiden alla mulla on ihan sikana tavaraa lattialla. Yleistä on, että mulla on vaatteita lattialla, mutta tavaraa lattialla. Toi tuli vähän shokkina. Näiden vaatteiden jälkeen päästään sitten siihen tavaraan. Mä melkein voisin sanoa, että mun huone ei ole ikinä ollut näin sekainen kuin tää oli nyt. Että niinku, tää on usein sekainen, mutta tää oli niinku peak. Siis mä annoin tämän mun pikkusiskolle joskus vuosi sitten. Ja sit nyt mä lainasin siltä paitaa, kun mä olin Turussa. Ja sit mä löysin tän, sit mä olin silleen, miksi mä oon antanut tän pois? Niin mä varastin tän takas. Ja tääkin on silleen vähän festari, mutta ei ehkä mene mihinkään noihin, mitä mä oon miettinyt. Ei. Yhtäkkiä niin kun mun vaatekaappi on täynnä. Et mulla on ollut silleen täyden vaatekaapillisen verran vaatteita, mutta ne on vaan ollut tässä niin kun lattialla. On puhdas. Jos näyttää puhtaalta ja ei haise pahalta, niin se on puhdas. Mun shortsi ja hamelokero on vähän täynnä. No niin, lattialle on jäänyt enää epämääräistä kakkaa ja tikku on herännyt. Just kun mä sanoin, niin se on nyt menossa takas tohon vaatemytyn päälle. Sitten tyhjä tamponipaketti, mutta yksinäisiä tamponeita. Niin ehkä sitten yksinäiset tamponit menee alakerran vessaan. Pyyhe. Vessaan. Okei. Sitten, jos siirrätte katse tänne hieman alaspäin. Tähän on nyt kertynyt mun mahdollisesti festariasuun pino. Mutta sen alla on vielä tavaraa pesuun. Mun lempitudetajan Ryan Trahanin merchiä. Tästä voisi tulla mun uusi meikkipussi, koska tosiaan se mun meikkipussi jäi sinne Kuopioon. Sitten tässä on mun sukka-alkkari bralette laatikkoa. Täällä alimpana on jo tää, mitä mä käytän vähiten. Toiseksi käytetty pino, käytetyin pino. Mahdolliset festarivaatteet pääsee nyt takas tähän mietintäpinoon. Siivotaas nytten sohva. Rusettilaatikko kuuluu tuonne. Puhtaat alkkarit. Nämä menee käytetyt alkkarit. Ei käytetyt alkkarit. Mitä käytän eniten alkkarit laatikkoon? Huhhuh, mikä väärinymmärrys. Oh my god, mä oon unohtanut tän. Tänkin mä oon vähän unohtanut. Tää on tosi söpö. Vähän joulumerchia. En tiedä mitä ne tekee tässä. Santun paita. Höyrystin. Tää menee vessaan. Mun uusi pikkulaukku. Tää on niin söpö. Sitten täällä on mun reppu, mikä mulla on ollut Turussa jonkun aikaa sitten ja sit mä unohin tän Turkuun ja sit mulla tuotiin tää viime viikonloppuna, kun mun porukat oli täällä kissavahteina. Täältähän löytyy mun laturi. Wow, tää tulee tarpeeseen. Käsikoru. Toinen käsikoru. Korupussukkaan. Ei. Ilmari. Kuivashampoo. Celsius. Ihme, toi ei oo räjähtänyt. Aurinkorasva. Mun passi. Tripodi. Hei. Täällä on mun uusi koru. Mä ostin tän Turussa Kirpulta. Tommonen koru. Siinä nyt lukee euro 80, niin se ei normaalisti lue siinä, että sen lapun voi ottaa pois, mut tää on tämmönen tosi söpö rantakoru. Mutta reppu on nyt myös Kovin ironisesti, niin mulla loppu akku äsken kesken ton klipin, kun mä siinä olin silleen, että jee, laturi, nyt mä voin lataa puhelinta. Niin mun akku ei aina lopu, niin sit tietenkin mun akku loppui kesken sen klipin, kun mä sanoin ton. Sitten tikku on siirtynyt. Voidaan siivoa nyt tavarat tosta lattialta. No ihan eka nää sohvatyynyt voi tosta laittaa sohvalle. Mitäs siinä on? Mä siinä on sun pallo. Tolleen ei tarvii epäkohteliasti siirtää kissaa. Laukkua. Yksi KPL-tohveli, mut täällä on kaksi KPL-tohveli. Meillä ei sinänsä ole niinku tohvelin säilytyspaikkaa. Tohvelit melkein voi jäädä tänne mun huoneeseen. Teidän takana on myös kahdet tohvelit, niin mä käyn kerään ne tohon viereen. Tämmöset ja tämmöset oli siinä teidän takana, niin ne menee tähän tohvelijonoon. Oi, jos katsoitte meidän Eurooppa roadtrip-videoita, niin varmaan tiedätte mikä tää on, mutta siis tää on ihan paras niin kun ottaa mukaan rannalle, että suihkuttaa vaan vettä. Tää on niin hyvä. Mutta näitä säilytetään alakerrassa. Sitten nää on tämmöset putis penikkasuojat, I guess. Nekin kuuluu tonne eteisen kaappiin. Tää menee myös festarivaihtoehtopinoon. Tässä on tämmöset käden lämmikkeet myös. Tääkin menee festarivaihtoehtoihin. Mä haluaisin uskoa, että on ihan sikalämmin, mut sitten viime vuosina ei oo ollut, niin mulla on semmoinen pieni olo, että ei vältsi. Mut siis kattokaa. Tää hame, tää on tämmönen ihan miniskeli minihame, missä on vähän strassia. Ja sitten tää, naisi yhdessä aika söpö. Se on yksi vaihtoehto. Ihanaa muuten, että nyt on tullut niinku taas lämpimät säät takas, että tänään on tyylin taas joku, oliks tänään melkein 25 tai jotain. Ja sit tänään mä taas valitsin tehdä tän siivousvideon, mä en niinku tiedä mikä juttu tää on. Ja tietenkin aina jos mä teen siivousvideo, niin tulee ihan sika hyvä sää. Ai siis toi itse, mä en huomannu.
Mä näin jonkun jutun, että se loukkaa kissan tunteita, jos se haluaa leikkiä ja sen kanssa ei leiki. Niin sit mä en voi ikinä lopettaa Iltsunkaan tota leikkiä. Se on välillä vähän raskasta leikkiä tätä niin pitkään, että se ei jaksa enää, koska se jaksaa aika pitkään. Siitä hiusten värjäämisestä vielä. Mä mietin, että mä voisin ehkä ensi viikolla tehdä semmosen niinku festari glow up videon. Ja sit siinä värjätä ne hiukset ja valita mun festariasut ja tälleen, niin kiinnostaisiko teitä sellainen? Ja jos kiinnostaisi ja vaikka ei kiinnostaisi, niin tilaa mun kanava. Niin sit sä näet sen, jos sä haluat. Ja jos sä et halua nähdä sitä, niin sit sä näet muita juttuja. Ja sit mä saisin 100 koolaatan. Se on niinku mun tavoite saada mun oma 100 koolaatta tänne kotiin. Koska esimerkiksi se sopisi tähän mun hopeeseen huoneeseen. Ja sit me voitais saan tunkaan laittaa ne silleen hienosti päällekkäin. Ja tässä on yksi side. Alakertaan. Uskomatonta. Siinä on tyhjä lattia. Tuosta lattialta löytyisi tämmönen kassi täynnä kenkiä. Ja mulla on tämmönen hylly, missä on ollut kenkiä. Mutta jostain syystä kaikki kengät siitä on hävinnyt. Niin mä laitan siihen nyt uudelleen kenkiä. On tämmöset kultaset kengät. Se pääsee tänne alas. Ja sit täällä on vielä tämmöset mustat. Ne ei mahu. Mutta näet mä en kyllä käytä ikinä. Koska ne on niin epämukavat, niin mä pistän nää kuulkaas kierrätyskassiin. He eivät jatka matkaa enää mun kanssa. Niin nyt nämä pääsee sitten tonne. Vau. Tätä pyykkiä on kyllä niin paljon, että ei yksi koneellinen edes riitä. Paitsi valkopesu. Okei, ehkä mä teen valkopesun. Noi. Nyt loput on valkopesua, eli periaatteessa mahtui kaikki. Sitten kuulkaas, on jo alakertakassien aika. Okei, mun uusi meikkibussi tohon, vaikka se onkin tyhjä. Mun kaikki nää putelit on täällä, sinne joukkoon. Tää on niinku basically loppu, mutta mä silleen teen 100 kertaa näin, niin tässä tulee vielä ihan vähän. Eli se pääsee vielä kaappiin eikä roskikseen. Porut tänne. Ja yksinäiset tamponit on nyt myös löytänyt kotinsa. Okei, enää vikatavara täältä. Uskomatonta, mutta totta. 100 miljoonaa tuntia myöhemmin mä menen nyt imuroimaan ja pyyhkimään pinnat, niin sitten te näette lopputuloksen.